Nimeni on Pentti Toikkanen ja tämä ohjelma tulee joka suuntaan tähän samaan aikaan 8.30 ja täältä samalta kanavalta Helsingin lähiradiosta taajuudelta 100.30 MHz. Näitä ohjelmia voi kuunnella myöskin internetin kautta osoitteessa www.columbus.fi ja sitten se vinoviiva ja Pentti.Toikkanen. Ja rukoillaan aluksi vielä. Herra, siunataan sanoma ja vaikuta niin, että se maailman saisi tulla uskoon ja pelastuisi. Herra, näet nämä, jotka ovat pitkään kuunnelleet hengellisiä ohjelmia, mutta eivät ole antaneet elämänsä sinulle vielä, ovat siellä askeleen päässä pelastuksesta. Kiitos, että ajattelee voiman tulla Jumalan lapsesi. Kohtaa teitä, annat sinun läsnäolosi niin väkevästi ja poistat kaikki järjen päätelmät ja kaikki semmoiset silot tänet Jeesus. Ja minä olen silloin kaikki tämmöiset Jeesuksen Kristuksen, tämmöiset kuulijaiseksi, että me voimme tulla pelastuksen saakka. Ja näet siellä kaiken näköistä kipua ja kärsimystä, ja kaiken näköiset vainaisuutta, olko me mitä ollaan tuo tahansa, haluaa meitä tai joku saan käsin jopa kuulua tai jättää, että hitusta sinä, sinun läsnäolosi on niin väkevä tässä ja sinä vaikuta perään, että moni saa koko ajan, sairaudet väistyy ja kivut väistyy ja olko ongelma mitä ollaan tuo tahansa, syöpäsairaudet, kaikki väistyy Jeesuksen Kristuksen nimessä ja veressä, ja näet sitä seurakunnan suunnitelmat ja ne taistelut, herra. Siellä olisi nähty lustakin, sitäkin on paljon ja tuo sallimuus on tullut, herra. Kiitos, että annat siellä monille piston syvemmin, että ei voi olla paljon, että tule kaikille tielle ja päästä kerran perille. Kiitos, herra Jeesus, aamen. Nyt luen tuon sitten apostolinteot 1 ja 8. Vaan kun pyhä henki tulee teihin, niin te saatte voiman ja te tulette olemaan minun todistajani sekä Jerusalemissa että koko Juudeassa ja Samariassa ja aina maan äärin saakka. Tässä Jeesus Kristus antaa sitten tämmöisen lupauksen, että kun hän opetti heitä siellä ja sitten kun pyhänne tulee teille, niin sitten se voi lähteä todellisesti liikkeelle tuo seurakunta ja sitten silloin he saavat voiman ja silloin he tulevat olemaan hänen todistajansa ja Jerusalemista lähtien sitten aina maan määrin saakka, niin se on sitten lähti sieltä liikkeelle ja tänäänkin päivänä sitä juistetaan kaikkialla maailmassa ja niin kuin sitten Raamattu on sanonut siellä, että sitten kun se juistetaan kaikissa maailmassa, sitten tulee loppu ja tänä päivänä sitä voimaa juistetaan kaikilla on internetien kautta ja radioiden kautta ja kaikkien menijöiden kautta voidaan julistaa, ja me tiedämme siitä, että nyt on lopun aika, Jeesus Kristus on tulevassa takaisin, ja sitten maailman muoto muuttuu, ja Raamattu sanonkin sitä, että kun näette tuonne päivien lähestyä, niin voikkaat sillä teidän vapautuksen on lähellä, me tiedämme, että meidän ulosottomu on lähellä, nyt pitäisi panna haavaatteet kuntoon, ja sillä ylkä Jeesus Kristus tulee takaisin, mutta niin kuin tuossa tulee ensimmäisen kerran, nyt on tulee toisen kerran ja nyt on tulee hakemaan seurakuntansa ylös sitten tästä vuodesta, joka koettaa, kun tulee koettelemaan kaikki, jotka täällä maan päällä omaa. Ja sitten luetaan sitten tuossa, niin kuin tuo, sitten mitä Jeesus lupasi, niin se sitten toteutuu sitten apostolien teo jo siinä toisessa luvussa sitten alusta. Ja kun helluntapäivä oli tullut, olivat kaikki yhdessä koululla ja tuli yhtäkkiä humous taivaasta, niin kuin olisi käynyt väkevä tuulispää ja täytti koko huoneen, jossa he istuivat. Ja he näkivät ikään kuin tulisia kieliä, jotka jakautuivat ja asettuivat heidän itse kunkin päälle. Ja he tulivat kaikki pyörällä hengellä täytetyksi ja alkoivat puhumaan muilla kielillä sen mukaan, mitä henki heille puhuttavaksi antoi. Ja he olivat kaikki hämmästyksissään, eivätkä tienneet mitä ajatella ja sanoivat toinen toisellensa, mitä tämä mahtaakaan olla. Mutta toiset pilkkasivat heitä ja sanoivat, että he ovat täynnä makeata viiniä. Niin Pietari astui esiin niiden 11 kanssa ja korotti äänensä ja puhui heille. Miehet juutalaiset ja kaikki Jerusalemissa asuvaiset, olkoon tämä teille tiettävä ja ottakaa minun sanani korviinne. Eivät Jumalan juovuksissa niin kuin te luulette, vaan nyt on vasta kolmas, sillä nyt on vasta kolmas hetki päivästä, vaan tämä on se, mikä on sanottu profeetta Joelin kautta. Ja on tapahtuva viimeisenä päivinä, sanoi Jumala, että minä huoletan henkeni kaiken lihan päälle. Ja teidän poikanne ja tyttärenne ennustavat ja vuorokaisenne näkyjä näkevät ja vanhuksenne unia omeksuvat. Ja myös palvelujen jääni ja palvelujen jättäriäni päälle minä niinä päivinä huoletan henkeni ja he ennustavat. Varmasti tietäköön siis koko Israelin huone, että Jumala on hänet Herraksi ja Kristukseksi tehnyt tämän Jeesuksen, jonka te ristiin noudisitte. Kun ne tämän kuulivat, saivat he piston sydämellisiä ja sanoivat Pietarille ja muille apostoleille, miehet, veljet, mitä meidän pitää tekemään? Niin Pietari sanoi heille, tehkää parannus ja ottakoon kukin tästä kasteen Jeesuksen Kristuksen nimeen, syntiin anteeksi saamiseksi, niin te saatte pyhän hengen lahjan. Sillä teille ja teidän lapsille tämä lupaus on annettu ja kaikille, jotka kaukana ovat, ketkä ikinä Herra meidän Jumalamme kutsuu.
Ja monille muillekin sanoilla hän vakasi todistiaan, kehotti heitä sanoen, antakaa palasta itsenäistä tästä nurjasta sukupolvusta, jotka nyt ottivat hänen sanansa vastaan, ne kastettiin, ja niin heitä lisääntyi sinä päivänä noin 3000 sielua. Ja pysyivät apostolien opetuksessa ja keskinäisessä yhteydessä ja leivän murtamisessa rukouksissa. Ja jokaiselle sielulle tuli pelko ja monta ihmettä tunnustakoa tapahtui apostolien kautta. Ja sitten tuli tuo helmataan päivä ja kun ne olivat siellä yhdessä koululla siellä, sitten lukittuin omien takana, oli pelko tullut, mutta silloin kävi toteutua, mitä Jeesus oli puhunut, että kävi humaus taivaasta ja tuli niin väkevä tulispäin, joka täytti koko huone, jossa istuivat ja näkivät, kun tuli siellä kieliä ja ne jakautui sitten ja asettui heille itse kumpiin päälle ja tulivat kaikki pyhällään niillä täytetyksi ja sitten alkoi puhumaan muilla kielillä ja mitä henkeille puhuttavaksi antoi ja sitten tuli tuonne hämmennys siellä, että ei me tiedä mitä ajatellaan ja siellä nousi pilkkaajia ja niin kuin, että he ovat täynnä väkeltä viiniä kyllä siellä tänäkin päivänä ja siellä missä pihankin toimii, niin kyllä on näitä pilkkaajia ja ei uskota näitä asioita, aina vastustetaan niin kuin siellä alkoi aina, siellä pihankin tuli tuonne, niin aina vastustetaan sitä, että mistä tämä on ja toki siellä on sitten syytäkin monesti, koska siellä tulee niin paljon epäraitista siellä ja niin kuin tänäkin päivänä tulee, mutta herätyksen nimellä tulee paljon sellaista, mikä ei ole Jumalasta ja ei Raamatun mukaanistakaan ja siellä kyllä varoittajat riittää, mutta meillä sen tälleen Jumalan antanut seurakuntaa armolahjoja, joiden kautta sitten nämä kaikki erotetaan. Sitten siellä on tekeytyy valkoinen englissä, se matkii, siellä tehdään näitä, siellä on kaiken näköisiä asioita ja nyt on siellä luen juuri sellaista kirjaa siellä, joka puhuu näistä uskomushoidoista kaikista, kuinka ne on tullut seurakuntia, kuinka siellä sitten tehdään tämmöisiä, siellä on semmoisiakin naisia, jotka sanotaan, että ne on pyhiä naisia ja niiden kanista vuotaa öljyä ja ne sitten ottaa sitä purkkia sitten niin kulmaan, niin kuin sitten se parantavat sillä ja sitten kun ne pöllyttää tukka, niin sillä on jotain kultahippuja, on ympäristö ja väkinäminen, mutta heidän toimintansa, missä he ovat saaneet tämmöinen, he ovat vuosikymmenen olleet epäräättiinsä toiminnassa ja näitä samoja sitten ilmenee näissä mystiikka uskonnoissa, niin on ihan samoja asioita ilmenee siellä ja siellä on juuri tämmöisiä, siellä on kotkotusta ja hillitöntä naurua ja kaikki tämmöisiä ja elämän ääniä, mutta se on juuri näissä mystiikka uskonnoissa, se aivan niin kuin toisto siinä ja jotka sitten kääntyy näistä, niin näkee, mitä meillä on tätä samaa. Mutta ei se ole Jumalasta, ei se ole Raamatun vastainen tämmöinen opetus. Ja meillä ei tulisi etsiä merkkejä eikä muuta. Vaan Jeesus on Kristus, mitä työ hänen ja Jumalan sanaa, niin silloin me pysymme oikealla tiellä sitten. Mutta sitten kun me tuossa ihmettelin, että oli tämmöistä näinä sitten, niin sitten siellä... Sitten Pietari Mosi siellä todisti, että näin on tapahtunut, näin on ennustettu profeetta Joelin kautta, että on tapahtunut viimeisenä päivinä, sanoi Jumala, että minä luotan henkeni kaiken lihan päälle, ja teidän poikanne ja tyttäränne ennustavat, ja nuorokasen näkyjä näkevät, ja vannuksenne unia uneksivat, ja palvelijani niin palvelijattarienikin päälle minä niinä päivinä, luotan henkeni, ja hekin ennustavat, ja niin tänäkin päivänä sitten tässäkin on sitten monennäköistä erilaista oppia. Tuossa sitten oli juuri minullekin tuli todistamaan siinä kaksi semmoista nuorta miestä siinä ja että hekin ovat uskossa sitten, kun ne tulivat sitä uskoansa sitten tarjoamaan siinä, niin minä sitten sanoin, että minä olen jo uskossa, niin sitten sanotaan, niin hekin ovat sitten, kun tarkemmin alettiin sitten keskustelemaan, ne huomioon, niin sitten sanoivat, että arvonlajat ei enää toimikaan, että se oli vaan silloin, mutta silloin sitten se saa todistaa heille taas vuorostaan, että kyllä se on kyllä toimii ja siellä on oikein ohjeet siitä, että miten ne toimii ja miten niitä tulisi käyttää ja anoa oikein parhaita arvolahjoa seurakunnan parhaaksi ja sitten näki heidän kasvotansa, että kyllähän siellä niin lukee sitten ja näin voi olla, että siellä voi pimentää ja sen tänne tulee muuta maaria seurakuntia, koska pitää niitä aina lihaa ja siellä nousee näitä, jotka ei ole sitten Jumalasta näitä sitten ja näissä karimatta suuressa on paljonkin tällaisia ja sitten ne opettaa väärin, mennään pois Jeesuksesta, Kristuksesta, Jumalan sanan opetuksista, selvistä opetusta, ja se on niin yksinkertaista, kun lukee Jumalan sanaa eikä selitä sitä, niin siellä mitä siinä lukee, ja kun sen mukaan elää ja panee askeleensa niin kuin Jumalan sanassa, niin kuin oli Daavidillakin, oli, että se on sanasummunut jalkani lamppu, ja piti jalkansa Jumalan teille, ja annoi Jumalan ystävä, niin meillekin tuli teenä, ja niin Jeesus on, joka pitää minun käsky, niin se rakastaa minua, ei se, vaikka me huudilla me puhumme mitä tahansa, ja tunnustamme, mutta jos me emme vailla Jumalan sanan mukaan, niin silloin Jumalan palveluksemme on turhaa, ja meidän todellisuus se rakastaa Jeesusta Kristusta, emmekä tule perille pääsemään, vaan ne, jotka valtaa Jumalan sanan mukaan, niin ne pääsee perille. Kyllä tänä päivänä riittää niitä selittelijöitä ja sitten ne syyttää kyllä siitä, että jos julistaa Jumalan sanan mukaan ja niin se
sieltä sanot lakihenkinen, että Jumala on armoinen, Jumala onhan se, Jumala on armoinen Jumala, ja Jumala haluaa kutsua jokaista tulemaan, mutta jos ihminen paaluttaa sydämensä eikä tee parannusta, ja sitten julistaa semmoista semmoinen luonnolliseksi, niin silloin siellä se tulee Jumalan vihaan kohtaan. Kaikki on tämmöistä silloin, Jumalan sana itse todistaa niin, ja Jumalan sana sanoo niin, ja joka sitten muuta julistaa, niin se sitten tekee tyhjäksi Jumalan sanan sitten, ja Jumala kutsuu.